Nyt pomppii vähän Hongan mailla yli, sieltä on Sörensen tulossa välittömästi hänen kimppunsa. Sörensen, niin kuin nimikin kertoo, ei ole ruotsalais-syntyinen. On toki Ruotsin kansalainen, on syntynyt Holbekessa, Tanskassa, lokakuussa 1994. Teräväinen päätyyn, Lehkonen. Taustalta tulee Ristolainen. Ristolainen ajaa luukulle ja yrittää uittaa kiekkoon maalissa. Rasmus Ristolainen ratkaisee maailmanmestaruuden Suomelle häkellyttävällä, hämmentävällä, taiturimaisella, reihkeällä nousullaan. Ja Suomi on 3. kertaa historiassa aikana maailmanmestari. Vuoden 1995 ihme toistuu Ruotsin maaperällä. Ruotsin valmiit kultajuhlat, ne on peruutettu tämän jälkeen. Ne juhlat ovat nimittäin nuorten leijonien kultajuhlat. Rasmus Ristolainen, joka pelasi puolikuntoisena puolivälierässä Tšekkiä vastaan turnauksen ehdottomasti heikomman ottelunsa, mutta nousi eilen valtavaan rooliin. Ja vielä suurempaan rooliin tänään, kun pelataan MM-kullasta. Suomi on maailmanmestari vuosimallia 2014 alle 20-vuotiaiden ikäluokassa. Historian 3. MM-kulta tälle haastajana turnaukseen lähteneelle joukkueelle. Ja up yours, tuomaristo, voisin sanoa tässä vaiheessa. Katsokaa Ristolaista, katsokaa millä maltilla mies vie. Ja Rystyltä uittaa sieltä puikoista sisään ja saman tien lähtee tuulettamaan raivokkaasti. Näin viedään Robert Hege kahville ja katsokaa poikittaisliikkeeseen saa Ristolainen siinä ruotsalaisvahti Danskin. Ja kun 5 hole aukeaa, niin sieltä myöskin Ristolainen Rystyltä kiekon sisään lusikoi. Ja Suomi voittaa MM-kultaa vuonna 2014 joukkueella, jolle ei ennen kisoja annettu oikeastaan minkäänlaisia mahdollisuuksia edes mitalipeleihin muuten kuin aivan mielipuolisella onnistumisella. Ja kyllähän tämä joukkue on kasvanut uskomattomalla tavalla. Lohkopelissä tuli kuokkaan Ruotsilta 2-4, mutta nyt loppulukemat ovat 3-2. Ja ne ovat Suomelle täysin ansaitusti. 3. erässä erotuomari kaksikko Kanadasta ja Sveitsistä Stricker ja Pap yrittävät tehdä kaikkensa, jotta Suomi ei tätä ottelua voittaisi. Mutta totuus on puolellamme ja Suomi on voittanut tämän kultaa 2014. Teuvo Teräväinen, joukkueen kapteeni, on ollut valtava esimerkki omalle joukkueelleen. Teräväinen 0+3 tähän otteluun. Mikko Vainonen saa tuohon Ristolaisen maaliin myöskin syöttöpisteen. 69-42 ratkaisumaali tälle MM-finaalille. Ja mikä upeita, Suomi voittaa maailmanmestaruuden 3. kertaa. Palaa mitalikantaan 8 vuoden tauon jälkeen. Ja saman tien kirkkaammat mitalit nuorille leijonille. Ristolainen ratkaisi kamppailun. Mäenalainen tänään 1+1. Teräväinen kaikissa maaleissa mukana. Ja kyllähän tähtien sodasta, jos puhutaan Filip Forsbergin vastaan Teuvo Teräväinen. Se kamppailu päättyy tänään Teräväiselle 3-0. Teräväinen 3 maalisyöttöä tänään. Pistepörssin voitto tämän turnauksen ykköshyökkääjästä. Tuskin on tämän ottelun jälkeen minkään näköistä epäselvyyttä. Suomen maalintekijät Ristolainen, Mäenalainen ja Lindell, joka osui 28 sekunnin kohdalla. Ja pettymys ruotsalaispelaajien kasvoilla, se näkyy kauas, se tuoksuu kauas ja se tuntuu suomalaisperspektiivistä asiaa tarkasteltuna niin ihanalta. Oskar Dansko on lyöty, Ruotsi on lyöty kotikaukalossa Malmö Areenalla maalein 3-2. Ja jatkoajan jälkeen äkkikuolema maalilla. Nyt maksettiin pottunen 2 vuoden takaisesta välierän tappiosta. Tässä tähdistökentällinen Ristolainen, Zadorova, puolustajat Forsberg, Teräväinen olivat siinä hyökkäinä ja maalivahtina luonnollisesti Juuse Saros. Uskomaton joukkue, uskomaton nuorten leijonien tahtotaso. Ja vaikka 3. erässä todellakin ottelutuomaristo teki kaikkensa kääntääkseen pelin Ruotsin hyväksi, siltikin nuoret leijonat taisteli tämän ottelun loppuun saakka voitokkaasti.
ja osoittivat todellista leijonan sydäntä ja taistelutahtoa. Fantastinen suoritus tältä joukkueelta. Kukaan tuskin osasi odottaa MM-kultaan asti menemistä, ellei sitten joukkue ja valmennusjohto itse Kalerva Kummola jakamassa myöskin palkintoja. Tässä ottelun paras pelaaja Ruotsin joukkueesta Alex Wennberg. Juuse Saros Suomen joukkueen paras pelaaja tässä ottelussa. Ja käydäänpä tässä vaiheessa piipatamassa myöskin siellä studion puolella ja mietitään ja kuunnellaan mitä tunnelmia sieltä löytyy. 5. tammikuuta 2014 piirtyy suomalaiseen jääkiekkohistoriaan sensaatiomainen maailmanmestaruus. Täällä studiossakin monenlaisia hetkiä on koettu, mutta uskomaton ilta. Onhan tämä ihan huikea. Ja mä tähän palaan siihen jo aikaisemmin sanonut, että yleensä tämmöisillä tarinoilla on kaunis loppu, jotka tällä lailla on mennyt ihan siitä lohkajaosta ja kaikista Määtän poissaolosta ja Markkumin poissaolosta ja sitten loksahtelee palat paikalle ja koko ajan peli paranee ja sitten se on tässä. Ja sitten vielä sanotaan, niin kun tämä tarina Ristolla, niin musta niin ihan huikea. Sitten kun on flunssa-aalto ja oli lähes huono pelaaja, sitten tulee takaisin ja pelaa loistavan pelin eilen, loistavan pelin tänään. Ja sitten omalla